Nyt on video. Joo. Tai miksi? Tästä. Kilometriä. Ei se on suoraan, vaan niin mä tykkään päälle, mutta näin ja näin tuppöön. Tää on niin ja No mitäs toi ajaminen nyt sitten on mennyt? tää on aika mahtavaa. Tää on ihanaa, että tää ei niinku mene ojaan, tiedätkö? Joo. Siis aivan mahtavaa, että tää tottelee. Montas hirveä oot vetänyt niinku konepellillä? Muutama tästä. Mä en kerennyt laskea, mutta onneksi Joo. ei tullut läpi. Se meni tuonne niinku katolta ylös. Niin. No mitäs toi poro, joka on tuolla takaboksissa, niin pitäisikö se jättää Se oli illalliseksi. illalliseksi? Joo. Okei. Joo. Okei. No mitäs mamma on mieltä, kun oma tyttö ajaa Jaguarilla? Minä jännittää. Jännittää, että selvitäänkö hengissä? No kahden kotiin, mitä on hyvä on. Niin, mutta onneksi mennään taivaaseen kuitenkin. Vaikka jos tulee kolari, niin mennään kaikki taivaaseen. Ei kolme mitään. Ei, nyt alkaa olla. Sama suunta.